Joo. นั่งถึงเรือเที่ยวเรือสำราญก็จะไปจอดหลายฝั่งอยู่ไปสวีเดน Okei. ก็จะออกช่วงเย็นๆประมาณนี้ No niin. Joo. ยายก็จะไปนั่งเรือเล่นวันนี้อากาศดีดูแดดเปรี้ยงเลยแดด Saralla on silleen vähän raffi, kun se on se on valmistunut, mutta ei ole, kun nyt ei ole vaan niinku arkkitehdeillä niinku työpaikkoja. Ylipäätään rakennusala. Niin, et niinku diplomitöitä saa kyllä niinku นั่ง toimeksiantona, เรือคืนนึงอะ mutta muuten ei ole เริ่มตั้งแต่ ei ole sillä ถ้า lailla ไปข้ามฝั่งสวีเดนก็จะ työpaikkoja. Toimistoja. เริ่ม5 โมงเย็น Niin sit pitäis Ei, maksaa, no, pitäis se on alkaa niinku kolmen maksaa ช้า sitten noita, mä en tiedä milloin se menee, että sun ก pitää ลาง alkaa คืนก็ maksaa จะมี niitä หลายๆอย่าง opintoja. ให้อยู่ในเรือหมด Niin, ครบทุกอย่าง sekään nyt ihan heti ole. ว่ายน้ำมี ยิ้มแล้วก็ยิ้มพูดมาก็พูดมากัน Mutta ilmeisesti sille tulee nyt se möi se auto ja sillekin tulee ก็อยากได้ร้านไปได้เว้ยดู ja sitten tulee halvemmaksi asua kuin Helsingissä. Koska sen ei tarvitse maksaa autopaikkaa.